Miksi ei päässyt sitä ekana? Meni jono. Kerkeeköhän se sen Kalmarin mennä ennen? Mutta meillä käy Enemmän sille siinä on aika. juosta heti kun otetaan vaan veetiä sitten. Hän tuolla Simppaa olisi voinut tehdä semmoset ihan periaatteessa harrasteeseen suht vahvat kirjaväät. Tai no. Mennään vielä. Niin ne pitää yleensäkin mennä. Näille ihan hyvä, jos olisi vahva. Vai se? Mielestäni noin esteet. Ai ihan esteen. Merkattu esteet vedellä. Niin, no yleensä ne on harrastessa. Mutta se oli niinku vesivesi. Häh? Vesivesi, peräjälkeen. Se varmaan pitääkö mennä sinne tossa yli. Niin. Näin, kun sitä on monien mennyt enää lähtee Niin. tossa tuttarissa. Niin. Niin sitten eläkin ketään menemäksi meni niin, että se on haittaa. Niin.